Kaukolämpö vie kaupungit nopeasti ja taloudellisesti kohti puhdasta energiaa ja hiilineutraaliutta. Energiakaupungit teetti selvityksen, jossa vertailtiin kahta kehityspolkua. Toisessa kehityspolussa jatketaan kaukolämmön kehittämistä ja toisessa kaukolämmöstä luovutaan. Selvityksen mukaan kiinteistökohtaiset lämmitysratkaisut tulevat yhteiskunnalle kaupungeissa merkittävästi kaukolämpöä kalliimmaksi. Suurin osa kaukolämmöstä on tehtyjen investointien ansiosta jo päästötöntä ja hiilineutraalia. Biomassan hiilidioksidin talteenotosta saadaan merkittäviä lisävähennyksiä päästöihin. Kaukolämpöverkkoon voi syöttää lämpöä lähes mistä tahansa lähteestä, jolloin myös hukkalämpö saadaan talteen. Selvityksen mukaan kiinteistökohtaisten lämmitysratkaisujen lisääntyminen kasvattaa sähkön tarvetta energiakaupunkien alueella merkittävästi. Samalla sähkön tuotanto vähenee, kun yhteistuotantolaitoksia lakkautetaan. Tämä vaikuttaa sähkön riittävyyteen. Kiinteistökohtaisilla ratkaisuilla on paikkansa, mutta kaupungeissa kestävin ratkaisu on kaukolämpö. Sen avulla koko kaupunki saadaan nopeasti hiilineutraaliksi tai jopa hiilinegatiiviseksi. On aika kuopata väärät uskomukset kaukolämmöstä. Tutustu selvitykseen osoitteessa energiakaupungit.fi.